nyt tulee hyvin toisen tyyppinen presentaatio kuin mitä täällä selvästi on ollut aikaisemmin. Ei tule yhtään taulukkoa eikä mitään muutakaan. Toivottavasti tämä toimii pienenä tällaisena niin kuin vaihteluna. Itse asiassa mä olisin mielelläni kuullut tuosta äskeisestä aiheesta noin henkilökohtaisesti enemmänkin, mutta niin mennään tästä eteenpäin. Mä oon siis toinen VG-kirjan kirjoittajista. Meillä on kirjasta lähtenyt maanantaina 5. painos painoon. Se on myynyt siis 11 000 kappaletta, ilmeisesti viime vuoden eniten myyty ruokakirja Suomessa. Ja mun taustani on siis, tai mulla on hyvin kummallinen ja monimutkainen tausta, jota mä nyt en käy tässä läpi, mutta siis mun varsinainen ammattini on se, että mä vedän tällaista 55 hengen markkinointiviestintätoimistoa, joka tekee muun muassa Audia, kotipizzaa, Hartwallia, ties vaikka mitä, Ikeaa. Tämä ruoanlaitto on mulla aina ollut sellainen niin kuin harrastus, ja mun äitini on aikoinaan muuttanut maalta kaupunkiin, Ja hän valitettavasti jätti ruoanlaittotaidot sinne maalle sieltä lähtiessä, joten mä oon joutunut siis opettelemaan ruoanlaiton itse. Ja vielä kun ryhtyi Tampereella 90-luvun alussa kasvissyöjäksi, niin ei ollut muuta vaihtoehtoa, jos halusi pysyä hengissä. Ja tässä oli kysymys kuuluu, että miten vegeruoasta tehtiin kiinnostavaa, niin tämä ei ole pelkästään niin kuin ammatillinen näkemys, tosi myös sitä. Hyvin pitkälti kysymys on ollut oikeastaan, niin kuin, tässä on kolme tai neljä pointtia, jotka kaikki liittyy tavalla tai toisella asioihin, jotka ovat markkinoinnillista ajattelua tai markkinointia. Tosin se, että tämä on niin kuin hirveän tylsä tapa käsitellä asiaa, johon ihmisten pitäisi mun mielestä suhtautua jopa vielä intohimoisemmin kuin siihen suhtaudutaan. Täällä äsken mainitut asiat, syödäänkö hiilihydraatteja, proteiineja ja tämän tyyppisiä asioita, niin mun täytyy sanoa, että niin kuin hyvän ruoan ystävänä niin tällainen komponenttisyöminen on mulle niin kuin ihan todella vastenmielistä. Mua ei kiinnosta kenenkään kanssa keskustella siitä, että kuka on gluteeniyliherkkä tai jotain muuta, joka ymmärtääkseni ei liene edes niin kuin lääketieteellinen termi, mutta mun mielestä pitäisi mennä paljon enemmän siihen, että mikä ruoka on hyvää ja kuinka paljon sitä syödään ja niin edelleen. Me suunniteltiin tätä kirjaa yleisesti ottaen punaviinilasin ääressä 5 vuoden aikana. Ja me ollaan molemmat oltu yli neljännesvuosisata kasvissyöjiä Riikan kanssa. Ja mä voin sitten myös kertoa, että se, että joku on naimisissa kokin kanssa, niin ei tee hänestä kokkia. Et Riikka on ihan hyvä ruoalla, että ihan omilla ehdoilla ja Jyrki ei edes nähnyt kirjaa ennen kuin se tuli painosta. Meillä oli muutamia erityyppisiä konsepteja, mutta sitten toisaalta meillä oli koko ajan sellainen ajatus, että aika ei tunnu vielä sille kirjalle oikealta, joka me haluttiin tehdä. Ja me tehtiin tämä ensimmäinen kirja siis toissa kesänä, heinäkuussa. Italiassa tehtiin puolet ja sitten parissa sessiossa Helsingissä ja siellä Italiassa nämä loput reseptit. Ja koko ajan meillä oli niin kuin sama perusajatus, josta me lähdettiin tämän kirjan kanssa, että meidän pitää tehdä helppoa tai hyvän makuista, nopeasti valmistuvaa ja helppoa kasvisruokaa. Ja tässä, niin kuin, että omistaa mainostoimisto, niin siinä on tällaisten asioiden suhteen niin kuin on käytettävissä niin paljon markkinatutkimustietoa, mitä varmaan kenelläkään muulla kirjailijalla ei ole, ja sanotaan, että on myös mahdollisuus pyytää tekemään tutkimuksia, koska on joillekin toimijoille tarpeeksi iso asiakas. Mutta nämä oli sellaisia asioita, jotka nousi kaikissa kysymyksissä. Ihmiset ei tiedä, miten kasviksista ylipäänsä tehdään ruokaa, jos puhutaan nyt laajasti yleistään. On ihmisiä, jotka on kiinnostuneet ruoasta, osaa tehdä mistä tahansa, mitä tahansa. Mutta se, että jos lähdettiin siitä, että me ei tehdä kirjaa niin kuin kasvissyöjille, vaan kaikille suomalaisille, niin kasvikset on vaikeita, ei tiedetä muuta kuin ne kurkut ja tomaatit, ja ne syödään tuoreena, ja sitten kaikki muu onkin melkein vaikeita. Ja sitten toinen on se, että ihmiset jostain syystä ajattelee, että kasvisruoan tekeminen on hirvittävän vaikeaa ja se vie hirvittävästi aikaa. Ja yleisesti ottaen, jos näin menee, niin silloin kaikista kasviksista tulee sellaista vauvaruokaa, jota todella harva haluaa itse asiassa edes syödä. Mutta tästä tuli tämä hyvää, nopeaa ja helppoa, jotka oli niin kuin sellaisia asioita, joita vasten me myös jokaista meidän reseptiä käytiin läpi. Ja mä voin sanoa, että mä olen esimerkiksi tehnyt noin 50 litrasta rikottaa ennen kuin se pystyttiin stabiloimaan se resepti niin, että sillä onnistuu kuka tahansa myös kotona tekemään se juusto. Mulla on tässä muutamia tällaisia, tai oikeastaan kolme pointtia. Tiedän, että se ei ole enää kovin muodikasta, mutta ensimmäinen asia tässä niin kun, jos ei lähde, että jos hyväksyy sen, että kirja on tehty intohimosta ruokaan, niin on haluttu jakaa ne
ne kotireseptit, mitä me olemme tahoillamme tehneet, niin sen jälkeen se, että mitä sen jälkeen on tapahtunut, mikä on mahdollistanut osaltaan tämän niin kuin kasvissyönnin popularisoinnin, jossa mä sanon, että Suomessa ollaan aika kaukana. Mä tulin eilen illalla Berliinistä. Saksassa on yli 10% aikuisväestöstä on kasvissyöjä, ja sama juttu Englannissa, Suomessa lienee alle 5% edelleen. Mä sanoin, että monelta osin tässä on edelleen niin kuin tällaisessa tietyssä niin kuin mediahypessä. Toki on Helsingissäkin ravintoloiden kasvisruokatarjonta parantunut ja kaikkea muuta. On tullut satokausiajattelua nähtäväksi kuluttajille. Sehän toki on ollut ostajilla aina. Mutta kyllä tässä on niin kuin vielä paljon tekemistä, että ollaan edes millään tasolla, kuten näistä lihaluvuista äsken nähtiin. Mutta ensimmäinen asia on se, että markkina pitää niin kuin tuntea, ja kuten usein ruoka-aiheisissa esitelmissä, niin tässäkin aloitetaan Juhani Tamminen quoteilla, joka sanoi, että hockey is a momentum game. Ja mitä juuri tässä äsken sanoin tästä niin kuin kasvissyönnistä, niin tietynlainen momentum on tavallaan kasvis- ja vegaaniruuan takana. Ja sitten mekin koettiin, että kun me tätä, itse asiassa mä voin sanoa, että mä katsoin, että on ystäväni Alexander Gulliksen ja hänen edellisen tai entisen vaimonsa ruokaohjelmaa, jossa oli se oli mun mielestä huhtikuuta, jossa siis kauhisteltiin sitä, että on tulossa joku kasvissyöjä mökille kylään ja pitäisi keksiä jotain ruoalaittoa. Toinen niistä on yksi mun mielestä parhaita kokkeja, mitä Helsingistä löytyy ja niin edelleen. Mä soitin samalta istumalta, että nyt on se aika, että me tehdään tämä kirja, ja kahden viikon kuluttua meillä oli kirjasta kustannussopimus ja heinäkuussa sitä tehtiin, mutta onneksi me oltiin valmistauduttu tähän. Mä näin silloin, että nyt on niin kuin joku, jonka tämä pitää tehdä. Mutta vaikka mä oon ollut siis kasvissyöjä 26 vuotta, niin se, että niin kuin liberaalina ihmisinä, niin mulle tällainen niin kuin pakkosyöttäminen, oli kysymys ideologiasta tai ruoasta, niin on niin kuin lähtökohtaisesti vastenmielestä. Ja me ajateltiin myös tässä kirjassa, että me ei julisteta mitään, me emme ole poliittisesti mitään mieltä, me emme ota kantaa mihinkään, vaan ainoa asia, mitä me halutaan tehdä, on hyvältä maistuvia, helppoja ja nopeasti valmistuvia kasvisruokia, joista jokainen, joka haluaa tehdä kasvisruokaa, niin pystyy löytämään sellaisia reseptejä, mitä voi oikeasti arjessa tehdä. Ja sitten niin kuin mä sanon, että markkinoinnillisesti pieni asia ei ole se, että mä täytän kohta 50, tai parin vuoden päästä, kahden, kolmen, muistaakseen. Mä oon niin vanha, että mä en muista enää, kuinka paljon siihen on aikaa, koska mulla on juuri synttärit, mutta se on hyvin pieni kriisi päällä. Mutta se, että meillä on tässä, niin kuin, näin niin kuin sanotaan markkinoinnillisesti, tässä on keski-ikäinen perheenisä ja keski-ikäinen perheenäiti, toinen on viininviljelijänä Italiassa ja toinen on mainosmies, niin ei näytä ehkä sitten, sanotaan, että asiat on saatu näyttämään paremmalta kuin ne onkaan. Yksi kiinnostava asia oli se, mikä huomattiin myös tutkimustiedosta, että tofusta ei kannata puhua, jos haluaa myydä kasvisruokaa. Se on nimittäin asia, joka jostain syystä herättää erityisesti niissä, jotka eivät ole kasvissyöjä, niin erittäin voimakkaan vastareaktion. Ja siis se, että kun me sanottiin, että oli sattumaa, että täällä ei ole yhtään tofu tai seitan tai jotain muuta reseptiä, niin se itse asiassa johtuu hyvin pitkälti siitä, että meitä myös ehkä alitajuisesti ohjasi tieto siitä, että me tiedettiin, että nämä ovat asioita, joita ei kasvissyöjät mieltävät niin kuin yhdeksi epämiellyttäväksi asiaksi kasvissyönnissä. Toinen asia on se, että pitää valita yleisönsä. Ja se, että me oltaisiin voitu tehdä tämä kirja niille alle 5% kasvissyöjistä ja hakea sieltä tällaisia niin kuin sudenpentumerkkejä ja hyväksyntää, mutta olemme valinneet näihin asioihin keinoksi ihan muut asiat. Ja sen sijaan kirjan myynnin edistämiseksi päätös oli tosiaan se, että tämä tehdään 100% suomalaisista tämä kirja, ei niille 5%, jotka on kasvissyöjä. Ja olettamus oli se, että ne, jotka sitten on kasvissyöjiä, niin tulee joka tapauksessa ostamaan sen kirjan, jossa on tarpeeksi hyvä. Ja tässä on niin kuin kiinnostava huomio, että mikä toki niin kuin ne isot vuodet niin kuin kasvissyönnin leviämisessä liittyy siis Englannissa esimerkiksi varmaan maahanmuuttoon, jota siellä on tapahtunut vuosikymmeniä, osittain myös Saksassa, mutta että Suomessa tällaista niin kuin ikään kuin kategorista kasvissyöjä, niin kuin tällaisen niin kuin vakaumuksellisen tai ideologisen kasvissyönnin niin kuin kasvua ei ole tapahtunut, ei ole ihan niin kuin eksaktia tietoa tästä, mutta tänne ei ole syntynyt sitä noin 10%, jota monissa muissa Länsi-Euroopan maissa esimerkiksi on. Joten
olettama oli se, että myöskään se ei tule lisääntymään, mutta jos me pystytään tekemään kirja, joka antaa päivittäiseen ruoanlaittoon ihmisille ohjeita, joilla he voivat lisätä kasvisten käyttöä siinä ruokavaliossa, niin me ollaan jo onnistuttu jossain. Sitten on tietenkin tämä, niin kuin, että meillä on aina ilmiöitä, jotka tulee, mä kutsun näitä Beyoncé-vegaaneiksi, jotka katsovat Hollywoodiin ja sinne ja näkevät näitä niin kuin roolimalleja siellä. Se, että kuinka kestävää tämä on, sama kuin opiskelijanaisten kasvissyönti, joka yleisesti ottaen sitten jossain kohtaa loppuu, niin se on niin kuin kiinnostavaa, että jääkö tämä pysyväksi käyttäytymismalliksi vai onko tämä tällainen niin kuin elämänvaihekysymys, niin kuin se usein on tavannut olla. Sitten mä sanon, että tämä historian taakka on suuri, että se sellainen niin kuin inttäminen, paasaaminen ja pakkovaikuttaminen on johtanut tällaiseen vastareaktioon. Tämä on mun oma arvio, ei varsinaisesti tutkimustieto. Kasvissyöntiin ei haluta sinänsä sitoutua, vaan halutaan niin kuin tehdä itse omia valintoja, mutta kasviksia ollaan valmiita syömään entistä enemmän. Ja mä tapaan tosi paljon, kun mä oon käynyt tekemässä kaiken näköistä Stockmann maistatuskeikkaa ja muuta, niin sieltä tulee sellaisia itseni-ikäisiä, vähän vanhempia tai sitten äitini-ikäisiä, yleisesti ottaen niin kuin naisihmisiä, jotka tulee sanomaan, ja aina alkaa samalla lauseella, en minä mikään kasvissyöjä ole, ja sitten sieltä tulee, syön 5 päivää viikossa kasviksia, ja ehkä viikonloppuisin sitten miehen kanssa syödään jotain lihaa tai kalaa tai jotain tämän tyyppistä. Ja näitä tulee niin kuin todella paljon, ja itse asiassa olin juuri 29 tunnin perhematkalla siellä Berliinissä äitini kanssa, niin tämä lause tuli myös sieltä, että söimme sitten kasvisruokaa koko reissun siellä. Toinen asia, tai kolmas asia on se, että siitä omasta tuotteesta pitää tehdä helposti ostettava. Ja toki tässä on niin kuin monta asiaa, mitä pitää miettiä, siis se kirja itsessään ja siitä niin kuin koettu tai mielletty laatu pitää olla korkea. Siellä pitää olla kiinnostavat ja uskottavat tekijät. Me ollaan tehty tätä meidän omaa vegeblogi.comia koko ajan, että me ollaan tuotu sinne lisäreseptejä ja muuta. Ja sitten eka kirja tuli siis vuosi sitten maaliskuun lopussa. Meillä tuli elokuussa 3. painos, missä oli 16 uutta reseptiä. Meillä tuli tämän vuoden keväällä, nyt siis maaliskuun lopussa tuli, ja itse asiassa huhtikuun alussa tuli tämä 4. painos, jossa oli taas 23 uutta reseptiä. Eli me ollaan niin kuin myös pyritty tekemään, että me ollaan jo julkisestikin sanottu, että me ei tulla ikinä tekemään vege kakkosta, että me ollaan haluttu, että tässä tulisi sellainen niin kuin suomalaisen kasviskokkailun perusteos, ja me tullaan parhaamme mukaan tekemään siitä jatkuvasti parempaa ja tekemään ehkä jotain päivityksiä nyt ehkä pikkusen rauhallisemmalla tahdilla kuin tähän saakka. Mutta sitten mä sanon, että kirja on mainostettu aika vähän, mutta sen eteen on tehty ihan valtavasti PR-työtä ja oma toimisto ja meidän PR-toimisto on sitä tehnyt. Mutta toinen asia on ollut se, että ihmiset, jotka on ostanut tämän kirjan, niin on myös puhunut siitä paljon toisille ja se on synnyttänyt sellaista, että multakin on käyty kotoa hakemassa. Jotkut ihmiset on ostanut 6 tai 7 kirjaa. Tämä on niin hyvä kirja, että mä ostan kaverille tämän joksikuksi lahjaksi ja suosittelen tätä lämpimästi kaikille. Erinomainen käyttäytymismalli, joka on hivelee egoa, joskaan ei pankkitiliä. Toinen tai kolmas asia on se, että meillä on ollut hyvä kustantaja, joka on niin kuin alusta lähtien, mä 1,5 minuuttia olin suurin piirtein tällä tahdilla paasannut tästä, niin kuin, että nyt tehtäisiin koko kansan kasviskeittokirja. 1,5 minuuttia oli mennyt, niin kustannusjohtaja sanoi, että selvä homma, tehdään kirja. Mutta he ovat myös niin kuin jatkossa, että useinhan niin kuin keittokirjoja myydään Suomessa yleisesti ottaen 1,000 ja 2,000 väliin, niin he eivät myöskään lopettanut sitten, kun he olivat saaneet jo tuplamyynnin tai 3-kertaisen myynnin siihen, vaan se, että joskus on vaatinut aika sellaisia kovasanaisia sähköposteja ja puheluita, mutta se, että siellä on niin kuin loppujen lopuksi kuitenkin löytynyt sitä muskelia, että ollaan jaksettu painaa, ettei ole niin kuin menetetty uskoa siihen, että kirja, joka on tullut jo vuosi sitten, niin voi edelleenkin myydä. Et siinä mielessä niin kuin iso kiitos Bonnier Booksille. Ja niin kuin mä sanoin, että tätä PR-hommaa on tehty niin kuin ihan valtavasti. Meillä on myöskin avokadopastan popularisoinnin takana ollut oma PR-toimistomme on ollut tätä hommaa tekemässä, mutta mä voin sanoa, että ei ole varsinaisesti ollut tällaisia niin kuin vapaa-ajan ongelmia, että joka viikonloppu ja viikon iltakin on ollut tarvittaessa ja vaikka olisi tarvinnutkaan, niin on ollut tarjolla kaiken näköistä tekemistä ja touhuamista ja vegebrunssin järjestämistä ja kaikkea muuta. Mutta toisaalta niin kuin ilman sitä työtä myöskään en usko, että kirja olisi menestynyt. En tiedä paljon käytin aikaa, toivottavasti en
ainakaan kauheasti yli 20 minuuttia, mutta kiitos. Kysymyksiä. Siellä. Tyhjentävä. Mä kuitan ehkä yhdellä henkäsyöpään koko. Ihan vaan tämmönen tohon, ihan lopussa mainitsit ton avokadopaston, niin mielenkiinnosta kysyisin, onko näkemystä, onko jollain yleisössä mahdollisesti, mieltääkö ihmiset syövänsä kasvisruokaa, kun he syövät avokadopastaa? Kun se on niin, tai no ei, se meni jo vähän tietysti, mutta se on edelleen hyvä tuote, mutta kun se oli niin trendikäs, niin ajatteliko ihmiset, että se on kasvisruokaa, vai että ajatteliko ne vaan, että ah, hyvä resepti? Se on ruokaa. Miten tämmöisiä löytyisi lisää? Mä voin sanoa, että tämä oli yleisökysymys, että ei muuta kuin kättä, jos mun oma mielipide on se, että siinä nimenomaan onnistui, siis että se oli nimenomaan hyvä resepti. Ja se on niin kuin, että mä, Samuli Karjula, joka teki tähän meidän neljänteen painokseen, teki satokausisuositukset jokaiseen reseptiin. Samuli on hyvä ystävä ja arvostan ihan valtavasti sitä työtä, mitä se on tehnyt, mutta toisaalta se, että satokausiajatteluhan on ollut aina kaupoissa. Että se, että niin kuin mä sanoin, että siitä tehtiin tällä, sillä, että se markkinoitiin, siitä tehtiin asia, josta niin kuin myös kuluttaja voi olla aktiivisesti tietoinen. Mutta mä sanoin, että kun tuossa syödään Hokkaido-kurpitsa-kouraa, niin mä sanoin, että aika harvalla niin kuin löytyy edes kasvissyöjistä niin kuin lähtökohtaisesti mielipidettä, että miten tätä kasvista pitäisi käsitellä, miten siitä voisi tehdä hyvää ruokaa ja missä aikataulussa syntyy. Ja sen takia se reseptiikka on tosi tärkeää, että on avokadopastoja, on, nyt mä oon tehnyt tätä yhtä Bergera-salaattia Gloriassa ja Telkkarissa ja missä ikinä, varmaan neljässä eri mediassa. Ja tota, niin olisi ihan kiinnostavaa tietää, että kuinka paljon suomalaisten inhokkikasviksen myynti on kasvanut siitä, mutta kuulemma Stokkalta oli mennyt sellerit päivän sen jälkeen loppuun, kun oli ollut telkkarissa sitä kokkaamassa. Että ihmiset, totta kai ihmiset tarvii, ja sitten kun tämä on vielä, siis että mulla on niin kuin välillä ihmeellistä, että ihmiset juuri näin, että ei ajatella kaikkia, niin kuin, kaikkia reseptejä, jotka on kasvisreseptejä, niin niitä ei ymmärretä, että tämä on kasvisruoka. Että tämä on niin kuin esimerkki siitä, että miten kasvisruoka voi olla hyvää ja helppoa ja maukasta. Mutta se on niin kuin tosi iso se niin kuin pelko siitä, että kasvisruoka on pahaa. Siis tällä sanalla, että kasvisruoka on pahaa, ja se näkyy niissä niin kuin, ainakin niissä tutkimuksissa, mitä itse näki ja on teettänyt. Ja mä väitän, että siinä on siis se, että ihan yksinkertaisesti kasviksia on niin kuin Suomessa kypsennetty liikaa tai liian kauan, niin että siitä on tullut sitä sellaista niin kuin epämääräistä vauvaruokaa, olisi ollut mikä kasvis tahansa. Kiitos Alex. Hoisit vielä munkin tehtävän tässä ja oikeastaan aasin sillalla voidaan jatkaa, eli siitä satokausiajattelusta.